totta kai sitä täytyy kuvata vähän tämmöistä kaunista, kaunista toijalalaista idyllistä maisemaa. Perus toijalalainen pyöräilee ja sille. Siinä on Toijalan päiväkoti. Siinä ja siellä tulee auto ja täällä tulee auto. On muuten aika kuumakin täällä autossa vaan taas vaihteen vuoksi. Kai se kesällä täytyykin olla kuuma. Aha, sehän vilikuttelee jonnekin päin. Sittenhän meet. No, sinne menee sitten. Tällaista tossa oli ennen kauppa, tossa vähän ennen tota ja... Tää on tämmöstä idyllistä Toijalaa. Kappale parhainta Toijalaa, niin sanotusti.